Tänään saapunut vieraaksi Liikkuvan Antti tuolta Merikarvian suunnalta, ja tänään olisi vissiin tarkoitus ihan kunnolla kolistella rautaa, eli katsotaan miehen kunto kaikissa voimanoston kolmessa pääliikkeessä ja kyykyllä tunnetusti aloitetaan, että tässä on vähän lämmittelyä ollut jo käynnissä. Että joo, kuningasliikkeestä on helppo aloittaa. Niin on, no se. Se on kaikkia ohjeistuksia varten kyykky, vaikka joku voi sanoa, että se on maastaveto. Niin, tämä täytyy muuttaa nyt tämä ajattelutapa, että kaikki lopettaa sen, että kysytään, että paljon penkki, vaan paljon kyykky. Joo, ehdottomasti. Vähän taustaa tuossa, vähän valotit mullekin, en ihan kaikkea historiaa tiennytkään, että sullakin on. Oot jalkapalloa pelannut ihan kovalla tasolla nuorempana. Ja joo, mä aloitin oikeastaan 6 vuotta velipojan valmennuksella ja sitten oikeastaan tuonne 18 ikävuoteen asti. Että just oltiin nousee SM-tasolle, kun mulla loppui niin jalkapallo. Että joo, mitäs sulla oli nyikää? Nyt mä oon 29 tänä vuonna täytyy. Joo. Joo, eli tuossa olikin vähän puhetta, että sulla jonkinasteinen skolioosi on sitten lopettanut sen jalkapallohomman, ja vähän tuossa niinku avasikin sitä, että tilanne on mennyt niinku koko ajan parempaan suuntaan sen kautta, että kun olet saanut niinku voimailulla vähän lihasta ja tukea sinne rangan ympärille, niin on vaivat ainakin vähentynyt. Että joo, että sanotaan, että silloin 18 vanhana niin oli ihan semmoista, että aina ehkä vartin pysty pelaamaan tai aamureenit, iltareenit jäi kokonaan välistä. Että se oli ihan semmoinen, että välillä hän ryömien pois ja välillä toivotaan reeni, ja sitten sitä vaan joskus parinkympin iäs rupesi kyllästyä siihen, että se vaivaa, ja joku puhuu vaan maastavedosta. Mä ajattelin, että eipä tehnyt enää mitään menetettäväänkään sillä, että mä alan kanssa kokeilemaan vetoja kyykkyä. Ja aika lailla se meni sitten siinä, että semmoista kehonrakennusreeniä tuli pumppailtua kaikkia sekaisin. Ja sitten mä kysyin tuolta Kuusiston Janilta, joka tuolla Merikarvian voimailijoissa kisaa ja valmentaa, niin kysyin silleen, että saisiko se tehtyä semmoisen pienen voimaohjelman, että sais vähän niinku voimaa, eikä pelkkiä lihaksia, ja sille tielle oikeastaan sitä tuli jäätyä, että se jäi niinku ihan pysyväksi. Joo. No se on ainakin tällainen mielenkiintoista kuunnella, kun on itse vähän samojen vaivojen kautta, selkävaivojen kautta niin kun ajautunut lajin pariin, ja itselläkin niin kun on ollut niin kun selkä paljon parempi sen jälkeen, kun tätä touhua on niin kun alkanut tekemään, että kyllä siitä vaan niin kun pitemmän päälle sitten, että huolettomampia vuosia nämä selkäkipujen kanssa on ollut nämä reenivuodet, kun silloin aikaisemmin ilman sitä reeniä. Että joo, että se oli yhdessä kohtaa niin paha, että mulla ei joku lukion yo-kirjoitukset jäi kokonaan välistä siitä. Ja yhden mä olin varastotöissä jossakin, niin sen mä joudun ihan niin kuin opettaa vaan yksinkertaisesti. Että ei sitä vaan tullut mitään. Että se oli niin kuin ihan semmoinen melkein niin kuin vähän elämää rajoittava tietyllä tapaa. Että joo, ja nyt kyykkäsit 305 kiloa. Joo, kyllähän se mulle sanoi silloin fyssarit silloisesta jalkapallojoukkueesta tuolla Porissa, että ikinä se ei tule kuntoon, että aina sä joudut vähän puolikuntoisena olemaan ja aina sä joudut jotakin keppivenyttelyitä tekee, ja teihän mä niitä sitten puolen vuotta, mutta ei niistä mitään hyötyä tullut, niin nythän olisi jälkikäteen kiva silti tavata niitä ihmisiä, että samat ihmiset on näitä, joilla on 60-luvun ajattelumalli, että jos jalkapalloilija kyykkäisi 200, niin se olisi niin kuin norsu jalkapallokentällä. Mm, kyllä. Mullakin oli jalkapalloaikoinaan yli 100 penkki ja silti mä olin aika lailla aika nopea kyllä kuitenkin, niin räjähtävä. Niin. Se on vähän semmoinen huono ajattelumalli, että jos on isot lihakset, niin ei voi olla nopea, kun se on periaatteessa ihan päinvastoin, että se rasva siinä on se, mikä hidastaa ennen lihakset. Kyllä. No niin, päästetään sut takaisin tuonne ton sun venyttelykepin pariin. Säkin meet aika nopeasti tunnut menevän niin kuin ylös, ja aika et sanoitko sä tuossa, että niin kuin 200 mennään aika vauhdikkaasti ja sitten ruvetaan vähän tarkemmin kattoon, että minkämoista rautaa sinne lyödään. Jos on aika usein, varsinkin jos on kisapäivä, niin sit se on aina 70, 120, 170, 220, 250. Sitten siitä, mikä se sitten onkin, U270, varmaan vikarauta. Joo. Ja se on oikeastaan penkiskyykyssä sama. Vedos mulla on vielä ronskimpi, että mä saatan ottaa 100 kiloa ja
170 ja 230 ja sitten mennään ihan niinku muutamalla. On niin lämmitelty ja sitten tuo mitä mä tässä pyörin tuon tyhjän tangon ja vastuskuminauhan kanssa. Siinä mä käyn oikeastaan, että se on semmoista dynaamista. Niin, että se kroppa lämmitetään jo siinä alkuvaiheessa niillä ennen kuin sä tulet tankoon. Joo. Se kroppa olisi niin lämmin siinä, että sun ei tarvi haaskata energiaa sitten. Joo. Niin kuin eräät tekee tässä, että kylkätään vitosi. Joo, joskus jossakin mua alkoi ihan kauhistuttaa, mä olisin pyörtyä, kun mä näin, kun joku 120 naiskyykkejä teki 80 vielä femman siinä niin kuin lämmittelyssä. Niin. Että se oli niin kuin mun mielestä se oli vastaisuus, mä ottaisin jollakin yli 200 romuilla, jollakin 250 vitosen vielä ennen kisaa, niin kyllähän se syö, ihan varmasti syö. Mulla on ainakin itsellä toiminut tosi hyvin toi, että vastuskuminauha, kaikki se dynaaminen verryttely, niin sillä niinku käydään ne kaikki pienet tukilihakset ja tämmöset, ja sitten saa jo tässä alkaa niinku oikeesti kyykkäilemään. Joo. Sitten hyvä happi. Ja sieltä lujaa ylös pohjasta. Joo, panna mitään. Oli nyt pidempi jakso, että sä oot treenannut suhteellisen pienillä noin 70% raudoilla, että ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä sieltä nyt niin kuin sitten tulee, että sanoitko, että 20 on isoin rauta, mitä sä oot koskenut SM-kisojen jälkeen? Joo, 150 mä oikein täällä eri 10 korotuksilla ja nyt sitten pari viikkoa sitä 20. Vähän antanut tilaa ehkä tuolla penkillä ja sitten leputtanut reisiä, oli aika tukosta kisoja ja koko oikeastaan talvia. Tuli kyykättyä liian usein. Sitten mä kyykkäsin noilla vetotossuilla, niin mä vaihdoin nyt näihin, koska tuntuu, että vetotossuilla se menee niin järkyttävän syvälle monttuun, että ei nuo niinku penikat ja sääret ei oikein tykkää siitä. Sitten kipeytyi taas koko reisi, niin tää on vähän tämmönen kyykky, vähän tämmönen arvutus. Ei oikeastaan kyllä mitään hajoa, mitä tällä treenikaudella tulee. Teikäläisen kintut kuitenkin niinku sen kokoiset on, että kuinka useasti on treenannut niinku kyykkyä viikkotasolla, että ei varmaan ihan yhdellä reenillä ole niinku tullut. No joo, mulla on silti se, että mulla on ihan lapsesta asti ollut kauhean kokoiset joulukinkut. Että kyllä mä alkuun reenasin varmaan ihan pari kertaa. Nyt ehkä viimeisen 2 vuotta mennyt 3, 2 kovaa ja 1 kevyt. Jalat on silti aina ollut semmonen mulla, että pystynyt rääkkää aika poltittomasti niitä. Et nyt vasta sitten taas isommassa painoluokassa niin ehkä huomaa sen, että se raja tulee jossakin vastaan. Paljonko niitä voi niinku rääkkää. Minkä sä oot kisoissa kyykännyt, niin on isoin rauta, eli sä et oo salilla kyykännyt isompaa. En oo. Parempana mä oon sen ottanut kevyempänä. Mä painoin 110 kiloa silloin, kun mä menin 105, niin mä otin sen 305. Se oikeesti se lensi kyllä ylös, mutta sitten tuli taas klassinen mun ongelma, että mä tulin kipeäksi ennen kisoja, niin se 305 on kyllä paras, joo. Joo. 295 näkee heti, että kannattaako mennä isompaa vai jätetäänkö siihen. Joo. Siellä alkaa huono. 10 kilon päähän päästä. Parempi jättää tämmönen hyvä fiilis sitten tuohon penkkiin ja vetoon vielä. Saatiin sitten teitä viedä mehut pois tässä.
No, miltä tuntuu tällainen, nyt kun on tallissa reenaillut paljon, niin nyt kun on vehkeet viimeisen päälle, niin... Kyllä se aika iso ero on. Että oli varmaan... Täällä on jo hyttysiä ja on lämmin. On se aina mukava. Toisaalta se on kiva, että treenaa huonommilla vehkeillä. Tankohan mulla on hyvä, mulla on Rokuen tanko, mutta kaikki muu onkin sitten vähän omavalmistetta ja pilipali. Joo. Nyt tässä on huomaa sitten, että heti kun tähän penkkiin menee, niin sen tietää ihan, että on niin, niin erilainen tehdä niin hyvä. Vähän sama noissa kisoissakin aina on mukava. Mukava treenaa huonoissa olosuhteissa, niin sitten kun pääsee kisalle, niin pelkkä se kun astelee siihen lavalle, niin tuntuu jo, että nyt on enkkapäivä. Kyllä. Mitäs tuossa vähän pureuduttiinkin siihen menneisyyteen, niin minkä ikäisenä sä oot sitten aloittanut? Tää varmaan on yksi ollut tietysti niistä bravuuriliikkeistä, mitä nuorena poikana on sitten penkkiä tehty. Että... Joo, en mä itse asiassa ollut varmaan ennen ikävuotta 20 edes kyykännyt varmaan. Niin, ehkä varmaan yhden käden sormiin mahtuu, mitä mä olin kyykännyt. Penkki oli tietysti se bravuuri. Mitäs mulla oli ennätyksiä silloin? Kutosluokalla silloin, kun me oltiin 12, niin mä sain 45 kiloa ja 7-luokalla varmaan 60 ja sitten 9-luokalla meni jo 95 muistaakseni vai 100. Joo. Sitten siitä se vähän pysähtyi. Kyllä mä sitten sain, mä olin varmaan 105 kiloa painavemmin, kun mä vaan kävin penkkailemaan ja tekee hauista. Penkkasin joku 130, mutta silloin mä olin 22-21 varmaan. 2015 9-3 eka kisat. Siihen mä taisin saada 152,5 ja 155. Joo. Se on aika lailla mennyt sillain niin kuin reilu 10 per vuosi. Joo. Jos laskee. Nyt tietysti nyt tää oli varmaan niin iso harppaus tää 105-120, että nyt se niinku... Nyt tuntuu, että kun se on pitkän aikaa mennyt just sillain niinku tasaisesti eteenpäin, niin nyt tuntuu, että nyt on tullut taas isompi harppaus. Joo. Onhan se tietysti nuo aika hurjalta kuulostaa, että jos tänään mennään 20 lähettyville ja niinku 150 on vielä ollut joku aikaa sitten, niin se on kuitenkin aika rautamälli lisää. Että... Joo, kyllä se itsestäkin vähän utopistiselta kuulostaa, mutta katsotaan tosiaan millain se menee. Sarjakunnot on kyllä nyt, sarjakunto on ainakin ollut ilmiömäinen. Koetko, että on niinku, minkämoista koulukuntaa oot, että uskotko niinku apuliikkeisiin vai onko se syvä totuus vaan taas ollut se, että penkki kehittää ja penkkaamalla kehittyy? No joo, kyllä mä koen itse, että se penkkiä kehittää. Se on vaan niinku, en mä koe mitään, ikinä en mulla ole mitään aha-elämystä ainakaan tullut reeneissä sillä, että joku tietty apuliike olisi niinku vienyt eteenpäin. Niin ja se on aika hankala varmaan mitata, että mistä se... Se on tosi hankala. Sitten taas penkin... Niin eri variaatio penkissä tuntuu, että niissä sitten pystyy helposti. Esimerkiksi mulla on aina ollut tosi heikko kapea penkki. Ja nyt viimeisen puolitoista vuotta mä oon aina pitänyt kapean penkin niin ohjelmassa. Niin nyt tähän mä otin melkein 200 jo kapealla. Joo. Ja nyt huomaa taas sitten, että ei ole sitä ongelmaa, kun alkuun mulla oli aina se tuli sen tämän verran rinnasta ulos ja sitten se pysähtyikö seinään. Niin nyt huomaa, että kun on kapea penkki noussut paljon, niin se menee siitä vielä komiasta ojentajilla yli. Joo. Kyllä se vähän sillä että täytyy vaan löytää penkissä, ainakin itsellä toimii, mutta se mikä on se huonoin osa-alue, sitä kehittää. Joo. Sä oot vähän niin kuin niin vahva kuin sun heikoin lihas periaatteessa järjestettynä. No niin, se on siinä. Otat vaan pois. Työnnä. Ei jäänyt kauas. Vittu
7,5 kiloa ennätykseen nyt lisää 20 ja siihen nyt jäi vähintään se 5 kiloa tyhjää, niin ei se. Päivän kunto on mitä päivän kunto on. Niin no. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Joo, ei syytäkin olla. Ja se aina nälkää seuraava. Ei ikinä. Ikinä ei voi mennä huonosti, jos ennätyksen teet, että nostat enemmän kuin oot ikinä aikaisemmin nostanut. Ei silloin voi olla pettynyt. Ei. No niin, sitten vielä maasta veto. Joo. Sitten siirrytään maasta vetoon, minkäsmoisia ajatuksia tää aiheuttaa itsessä. Pahoja. Veto on aina ollut heikoilla itsellä, niin se on vähän semmonen, mutta nyt se on oikeastaan saavuttanut aika hyvin tuota kyykkyä. Enää ei voi sanoa, että on ihan niinku surkea maasta vetäjä. Pikkuhiljaa eteenpäin. Joo. Se on vähän kuin kyykkää ja jalat ja penkkaajan kädet, niin maasta veto ei voi niinku oikein olla hyvät välitykset enää siinä kohtaa. Katsotaan. No, kovalla työllä sekin jäi, se sulla enää missään huonossa lukemassa. Joo, oikeastaan mulla se. Varmaan mitä alkua, josta tuli jo paljon, kun tuli oltu niin kireässä painoluokassa, mä olin 93, aika kireässä kondiksessa, niin paljon tuli niin selkäkipeä kapeasta vedosta ja sen takia mä sitä hakkasin oikeastaan sumoa valla. Et nyt kun mä kapeeseen siirtyin, nythän se on lähtenyt tosi kovaan nousuun se veto. Että joo. Tekniikka kai varmaan ollut ihan paras mahdollinen tuossa kapeassa vedossa, kun välitykset on vähän mitä on, mutta nyt ainakin omaan silmään se alkaa näyttää niin kuin jotakin maasta vedolta jo. Joo. Joo. No kuinkas lisää, kun oot kehopaino ottanut, kuinka se on vaikuttanut sitten tähän, että tuossa vähän juteltiinkin, että ei ehkä positiivisella tavalla välttämättä vetoon, että se liikkuvuus vähän vaikuttaa. Että no joo, ehkä niinku just penkissä huomaa ainakin itse isoimman ero. Ja ei veros oikein muuta, paljon vahvempi tietysti olla, mutta hiukan hankalampi niin päästä tankoon käsiksi. Joo. Et 9.3 pidän yötä tuossa ylhäällä, niin mulla on niin kuin toivoakaan saada sitä tuohon vattan ympäriä. Kaikki jenkkakahvat jää kyllä väliin. Joo. Mulla oli 9.3 jo. Mä en tiedä, mulla on vaan kroppa sen mallinen, että ei 9.3, en mä siinäkään oikein ikinä pitänyt tuossa yötä. Että se ei ole reppu liikaa tiellä niin sanotusti. Joo. Raapii kyljet vähän vyöverille sitten. Joo, sitten on aina semmoista fritsit täällä koko niin kuin pelastusrengas olisi ollut liian tiukalla. Niin. Eikä se tunnu, ei se. Tavallaan kun mäkin lähden vetämään siitä asennosta, niin tänne jää semmoinen kämmenen kokoinen aukko. Joo. Ei se niin kuin tunnu hyödyttävän hirveästi mitään. Tjaa! Joo, hyvä. Onko joku väli, mikä on päivän rauta? No mä koitan sen 300. No oli niin, kunto tai ei. Se on oikeeta puhua. No niin, kaikki irti siihen nyt. Ja mennään, kunto tulee, perä! Kaikki liikkeet jää yhtä kauas. No niin, siinä oli tämän päivän yhteenvetona, niin hieno ennätys 20 penkistä ja kyykkykin oli kuitenkin, että oltiin 5 kilon päässä 300 ja olisi ihan varmasti ollut otettavissa ja tollain, niin minkä koulusarvosanan nuo annat itsellesi tästä? Tää oli semmonen vahva 8/10. Noniin. Kyllä niin paremmin kaikki oikeastaan meni, mitä mä olisin ajatellut. Niin, no mä ajattelin siis itse jo pari viikkoa sitten, että voi olla, että kyykys vaikka 2.80 jää tulematta. No joo, toi oli kyllä aika mielenkiintoinen pätkä, että just jos treeniraudat on ollut 20 isoimmillaan, niin tuli kuitenkin noin hyvin niin kuin maksimia.
maksimia ulos, että ei siellä niinku, ei ole kyllä huono kunto, mistä lähtee tekemään. Että. Ei, ja sitten siihen on hyvä laskea vähän sitä herkistelyvaraa, että mitä se sitten on oikeasti, kun kisoihin mennään herkistellään ja tehdään isolla romulla pieniä toistoja. Niin. Joo, kyllähän se tuosta voisi kuvitella, kun lähdet vaikka kyykyssä parantamaan sitä sun vitosennätystä sitä 275-vitosesta 275-vitoseen tai 285-vitoseen, niin varmaan liikkuu vähän eri lailla toi kyykky taas. Joo, ja sitten tärkein mikä tossa on just, mitä mä aina itse omassa ennissä korostan paljon, on sitä, että yhinkään ei satu ja kaikki on niinku sulavaa. Joo. Että just se kisoissa se 300 vihni, niin kyllä se oli sinne tänne niinku reiden ulkosyrjään aika karseen tuntunen. Okei. Okay. Sitten oli kaikkia niitä reisiongelmia, että nythän se on ihan, ei tullut, mutta ei ole mitään kipuja vaikka ei tullut. Se on, no sehän tärkeintä on, että. Se on aina, vaikka tehtäisiin 5 kiloa vaan ennätystä vuodessa, niin se on kuitenkin, se on 10 vuodessa sitten 50 kiloa. Niin. Siihen mäkin olen aina ajatellut sillä, että välillä tulee ajateltua liikaa, että no, en mä saanut viime kisoista kuin 15 kiloa, 10 kiloa yhteen lisää, mutta sitten se miettii taas niin, niin se 3 vuoden päästä, se on jo 30 kiloa lisää, että se on niinku, sitä ehkä voima-alus vähän liikaa unohdetaan. Että se on se hidas varma tekeminen parempi kuin se, että tehdään kerralla paljon ja sitten ollaan vuosi lasaretissa. Niin. Aina ei mitään. Toivotaan, että koronan toista aaltoa ei tule ja sä nyt kuitenkin autotallissa rytisee rauta ihan samaan malliin varmaan koko ajan. Että. Joo, siellä ei korona paljon haittaa siellä meillä kyllä. Eikä ole tunkoa siellä autotallissa, siellä saa ihan rauhassa kyllä tehdä. Niin, ei ole kukaan vetämässä hauiksia, ei, hauiksia rakissa, kun oot tulossa kyykkään. Ei, luojan kiitos on. No niin, ei mitään. Toivotaan sulle hyvää loppukesää ja kisoissa nähdään taas. Joo, kiitoksia.